Hei, tervetuloa Terapiaklubiin. Mahtavaa, että teitä on niin moni siellä taas ruutujen ääressä mukana. Terapiaklubi kokoontuu noin kerran kuussa ja me puhutaan täällä elämän suurista tai ainakin tärkeistä kysymyksistä. Klubia vedän minä, Iiris von Knorring, ja mä olen Kauneus- ja terveyslehden toimituspäällikkö ja lyhytterapeutti. Ja mä kutsun aina vieraakseni tänne yhden terapeutin puhumaan illan aiheesta. Ensin muutama sana tästä klubin käytännön järjestelyistä, eli teidän kaikkien mikrofonit ja kamerat on siellä automaattisesti pois päältä. Eli voitte ihan vapaasti liikkua ja kommentoida vaikka ääneen ja käydä vaikka jääkaapillakin tarvittaessa. Eli ne ei kuulu muille. Mutta chatti on kuitenkin teidän käytössä koko ajan, eli laittakaa sinne chattiin kysymyksiä ja kommentteja ja niitä voi esittää koko tämän klubin ajan. Meille on tullut myös etukäteen paljon kysymyksiä ja niistä ainakin osaa me pyritään vastaamaan tänään. Tänä iltana Terapiaklubissa keskustellaan yleisön toiveaiheesta, eli siitä, miten itsetuntoa voisi vahvistaa. Onko meillä niin huono itsetunto kuin usein sanotaan ja onko se kaikkien ongelmien juurisyy? Millainen on hyvä itsetunto ja miten se syntyy? Ja tarkoittaako se siis itsensä hyväksymistä? Ja mitä paremmasta itsetunnosta seuraa. Me tehtiin aiheesta kysely eeva.fi:ssä ja selvisi, että aika moni piti itsetuntoaan huonona ja kolhuja saaneena. Osa taas kertoi itsetuntonsa olevan hyvä ja parantuneen iän myötä. Jotkut kertoivat sen vaihtelevan tilanteesta ja ajasta riippuen. Itsetunnosta on keskustelemassa mun kanssa tänä iltana psykoterapeutti ja pappi Terhi Ketola-Huttunen. Terhi on kirjoittanut Heli Brookin kanssa kirjan Vihainen nainen ja Susanna Lainen kanssa kirjan Epätäydellisen naisen itsetunto. Tervetuloa Terhi. Kiitos paljon. Kiva, kun pääsit mukaan. Yes. Puhutaan Terhi ihan ensin siitä itsetunnon määritelmästä. Eli sä kirjoitit tosiaan Susannan kanssa kirjan, jossa te kerrotte muun muassa ulkonäön vaikutuksesta itsetuntoon. Ja monestihan niin kuin jotenkin ajatellaankin, että se liittyy ulkonäköön. Niin onko se sitä, että on tyytyväinen itteensä ja ulkonäköiset? Mitä se niin kuin ikään kuin hyvä itsetunto oikeastaan on? No ehkä just tuossa kirjassa me pyrittiin avaamaan sitä, että kuinka kapeaksi usein naisen itsetunto nähdään. Että se katsotaan enemmän vaan, että onko ihminen laihtunut, lihonnut ja sitten määritellään jotenkin sitä kautta, että mikä on ihmisen itsetunto kenties. Mutta me yritetään siinä kirjassa avata sitä, että kuinka äärimmäisen monisyinen ja vähän monimutkainenkin tämä koko itsetunnon käsite on. Ja paljonhan siitä nykyään puhutaankin, että eri psykologit ja psykoterapeutit on vähän eri mieltäkin tästä, että onko koko itsetunnon käsite jollain lailla turha ja pitäisikö koko määritelmää olla. Itse on vielä sillä kannalla, että siitä on tietty hyöty, kun tietää, että mistä sellainen itsetunnon palikat koostuu, niin sitten sitä on vähän helpompi jotenkin lähteä rakentamaan ja tutkimaan, jos tietää, että mistä lähtee tutkimaan. Niin. Se on mun mielestä aika epämääräistä, jos kysyy itseltä, että onko mulla hyvä itsetunto, niin aika moni sanoo, että en tiedä. Mm. Ja te puhutte siinä kirjassa esimerkiksi tämmöisestä itsetunnon puusta. Joo. Jossa on just näitä, että mistä se niinku koostuu, se hyvä itsetunto. No kerro vähän siitä puusta. Sehän lähtee niinku juurista tai maasta. Kyllä. Eli mitä siellä, niinku, millä tavalla se ajatellaan? No se puu kuvataan sillä lailla, että nämä juuret oli ensinnäkin tuossa meidän kirjaskin Susannan kanssa aika keskeisessä roolissa, koska me pohdittiin, että onko sillä mitään merkitystä, että me ollaan Etelä-Pohjanmaalta molemmat kotoisin. Ja vaikuttaako se yhtään mihinkään vai onko se ihan saman tekevää, että missä on syntynyt tai mikä on se oma kulttuuri, mihin on tottunut. Ja se puu lähtee sieltä juurista ja mullasta ja siinä me kuvataan, kuinka se multa on itsensä hyväksymistä ja itsemyötätuntoa. Juuret on sitä omaa perheen suvun taustaa, runko kuvaa perusturvaa, eli onko saanut hyvän, huonon, turvattoman perusturvan. Ja sitten siellä on oksia, 6 kappaletta, joita on lainattu Liisa Keltikangas Järviseltä. Eli hän on omassa kirjassaan jo toista vuosikymmentä sitten tutkinut tätä, että mistä elementeistä se hyvä itsetunto
voi, mistä se voi määritellä. Joo. Kerro ne oksat vielä, koska siellä oli jotain vähän yllättävääkin. Joo, eli siellä on sellainen oksa kuin, että olenko, näenkö itsessäni enemmän hyviä kuin huonoja ominaisuuksia. Mm-hmm. Sitten siellä on sellainen, että jos ajattelen, että mulla on hyvä itsetunto, niin pystynkö kehumaan muita ihmisiä. Eli se ajatus siitä, että voidaan helposti ajatella, että jos mulla on hyvä itsetunto, niin mä jotenkin olen itteeni niin täynnä, mutta lopulta siinä peilataan myös sitä, että kuinka hyvin me voidaan nähdä se hyvä ja ammattitaito esimerkiksi muissa tai hyviä piirteitä muissa. Mm-hmm. Sitten siellä on merkityksellisyyden kokemuksesta, eli minkälaisena koen, näenkö merkityksen omalla olemisella koko tässä elämässä. Ja sitten siellä on muun muassa vielä oli loppua kohden muistaakseni ainakin ajatus siitä, nyt tuleekin vähän lyö tyhjää, kun esitit näin nopeasti. Me voidaan palata näihin asioihin vielä. Sä voit lukea niitä sieltä. Joo, me voidaan palata näihin asioihin ja palataankin vielä varmasti muutaman kertaan, mutta sitten mennään siihen, että mistä se sitten syntyy, kun sä jo sanoit vähän tuossa, että se paikkakuntakin ja sitten se kasvatus ja muuta, kun meillä tuli tuossa kyselyssä semmoinen kysymys, että onko itsetunto geeneissä ja joku siellä niin kuin kirjoitti, että miksi se hyvä itsetunto ei periydy mun molemmille lapsille, että hän kertoi, että toisella on hyvä itsetunto, joka oli häneltä peritty, hän sanoi näin, ja toisella oli huono, niin onko se niinku geeneissä, että mistä se syntyy, se hyvä itsetunto? No, puhutaan enemmän tällaisesta annetusta ja hankitusta itsetunnosta, eli annettu on sitä, mitä me saadaan meidän huoltajilta, on ne sitten omat vanhemmat tai joku muu huoltaja, ja se on enemmän sitä, että kuinka hyvin meitä huomioidaan siinä oman kasvatuksen niin kuin aikana. Ja tässä haluaisin erityisesti nostaa sen, että se ei ole pelkästään sitä, että onko meitä kehuttu lapsena, onko meitä kannustettu, vaan se, mihin mä erityisesti haluan jotenkin tarrata, on se, että se on myös sitä, että onko meille opetettu hyviä tarvetaitoja. Mm. Eli onko omat vanhemmat vastannut sellaisiin perustarpeisiin, kuten ihan nyt lähtien tietenkin siitä, että onko saanut perushoivaa. Mutta sitten mennään tietysti vähän spesifiimpi, että kun olen surrut, onko minua kuultu? Kun olen ollut vihainen, onko tunnetasolla annettu vaikka turvaa? Mm. Eli enemmän sitä, että kuinka meitä on peilattu läpi lapsuuden. Ja siitä se itsetunto on niin kuin tätä annettua osaa ja hankittu alkaa tulla sitten vasta niin kuin ehkä myöhemmin kouluiässä ja siitä eteenpäin. Eli ne kokemukset, mitä me saadaan harrastuksista, kavereittekaa, koulusta, työpaikoilta, niin tämä kaikki vaikuttaa siihen, että mikä lopulta tulee se oma kokemus onnistumisista. Mm. Eli on tärkeää myös ajatella, että se ei pelkästään, se itsetunto ei ole sen varassa, että mitä tulee omasta kotitaustasta. Aivan. No onko sitten niin kuin jollain geeneillä tai tämmöisellä perimällä tai jollain luonteella tai tämmöisillä, niin kuin jotenkin toiset vaikuttaa olevan paremmalla itsetunnolla varustettu ja vaikka olisi, niin kuin esimerkiksi tässäkin hän kertoi, että oli niin kuin sama perhe, että niin. Et ehkä, voihan siellä perheen sisällä toki olla erilaista, mutta kuitenkin. Niin. Ja tämä on ehkä sellainen vähän isompi kysymys, kun useinhan jos ajatellaan, että on vaikka perhe, jossa on kolme lasta. Miten ne kolme lasta voi olla niin kerta kaikkiaan erilaisia? Minkä takia niillä kolmella lapsella voi olla aivan erilainen elämän tarina? Niin se vastaus tulee siitä, että kaikilla on ensinnäkin erilainen temperamentti, mihin me ei pystytä vaikuttamaan. Mm. Eli se on mikä on. Ja sitten toisaalta se, että on hyvin eri, jos nyt ajatellaan, että yksi lapsista on syntynyt vaikka 90-luvun laman aikana ja toinen syntyy yhtäkkiä 2010 ja on hirveän iso ikäero, niin silläkin voi olla jo aivan älyttömän suuri vaikutus, että mihin aikaan ihminen syntyy. Onko se pahimman laman aikana vai kenties niin, että omilla vanhemmilla on ollut täysturva taloudellisesti? Ja mitä se taas teettää, mitä silloin voitu kenties mahdollistaa, kun taas jollekin toiselle lapselle on voinut olla paljon niukemmat niin kuin aivan. Jotenkin resurssit. Plus sitten se, että eihän itsetunto kuitenkaan rakennu pelkästään siitä, että
mitä siellä kotona tapahtuu, vaan rupeahan siihen vaikuttaa sitten ihan, että no, mitä sattuu isovanhemmat, minkälainen suhde niihin, miten opettajat ottaa vastaan, kuinka joku opettaja saattaa kannustaa älyttömästi jotain lasta, mutta sitten toisella lapsella onkin kokemus, että itse asiassa joku opettaja on vaikka ihan hirveästi kiusannut. Mm. Tämähän on myös aihe, mistä hyvin vähän puhutaan, että kuinka paljon ihmisillä on kokemuksia siitä, että aikuiset ihmiset kiusaa. Joo. Että toki terapiavastaanotolla tämä on aika tuttu elementti. Mm. Ja mennäänpä siihen sitten, kun otit tuon puheeksi tavallaan toi, eli niin kuin siihen huonoon itsetuntoon. Joo. Nimittäin tuli niin kuin tuossa meidän kyselyssäkin jonkun verran sellaisia tarinoita, joissa just puhutaan tuosta koulukiusaamisesta ja myös sit just siitä, että aikuiset on niin kuin ollut tunne siitä, että aikuiset on kohdellut huonosti. Joo. Niin onko se niin kuin se syy siihen huonoon itsetuntoon siellä lapsuuden tapahtumissa? Että täällä on esimerkiksi tämmöinen kommentti, että koulukiusaaminen jätti syvät henkiset arvet ja sai sen aikaan, että tunnen yhä olevani huonompi kuin muut, joo, sanoo aikuisena. Niin kerro vähän tuosta, sulla on ehkä kokemusta niin kuin työssäkin psykoterapeuttina niin tästä. No esimerkiksi koulukiusaaminen on, niin kuin se liittyy tähän, minkä mä sanoin jo, että aikuiset saattaa kiusata lapsia, vaikka nyt joku opettaja tai valmentaja tai näin. Mutta koulukiusaaminen on niin alimitoitetusti puhuttu asia, että jos mun pitäisi ajatella, että kuinka monta työtuntia mä oon istunut koulukiusaamisasioiden kanssa, aikuisten ihmisten kanssa, niin se on aivan älytön se määrä. Mm-hmm. Eli se, että koulukiusaaminen jättää ei pelkästään siitä tietysti traumaa, mikä siitä tulee, ja monelle se tulee sitten myöhemmin ongelmaksi sen takia, että se triggeröityy työyhteisöissä erilaisissa tilanteissa. Mm. Mutta eniten mihin se vaikuttaa, niin on se, että ihminen alkaa kokea syvää arvottomuutta. Eli se arvottomuus jää sellaisena kokemuksena, että aina vertaa muita ihmisiä vähän siitä näkökulmasta, että muut on ylempänä ja mä oon aina itse vähän alempana. Ja ihminen ei meinaa tästä asetelmasta päästä millään niin kuin ylöspäin. Eli koko ajan miettii sitä koulukiusaamista, vaikka ei mieti tilanteessa, mutta että aina muut on arvokkaampia. Ja tämä on se itsetunnon tavallaan se syvin kysymys, että silloinhan oman arvon tunto puuttuu. Mm. Aivan. Tai on vajavainen. Joo, ja tähän jatkokysymyksenä, mihin ehkä vähän jo vastasitkin, että voiko niin kuin toinen ihminen aiheuttaa huonon itsetunnon toiselle. Että, kyllä. Että sitten myös meillä oli siellä kyselys näitä, koska ne on niin kuin tosi monet tärkeät ihmissuhteet, jotka sit voi niin kuin pahimmillaan tietysti hajottaa, niin sitten esimerkiksi parisuhde, niin, jossa on painettu alaspäin. Ja sitten eräs täällä kertoo, että kun hän erosi tästä huonosta suhteesta, niin hän itsetuntonsa nousi niin vähän niin kuin automaattisesti. Mutta kerro vähän tästä, että mikä niin kuin vaikutus muilla ihmisillä on? No tietysti olisi kiva sanoa, että ei niin suuri, mutta kun se on järjettömän suuri. Eli mä ajattelen, että parisuhde voi olla niin tuhoava valinta, että sitä välillä on parempi olla edes miettimättä. Eli se, että se ei vaadi kuin, että tekee yhden väärän valinnan ja lähtee esimerkiksi tosi hankala persoonallisuushäiriö sekä rakentaa suhdetta, niin sitä voidaan sitten 10-20 vuotta sen jälkeen olla purkamassa erilaisia keinoja. Tietysti myönnän, että kaikki nämä mun puheet aina perustuu vähän siihen, että olen tehnyt ehkä pari terapiaa elämäni aikana sen verran kuitenkin pitkään, että mä oon nähnyt, miten se mielenterveys ja oma hyvinvointi voi mennä niin kuin lehmä häntä alas, jos lähtee tuhoisaan parisuhteeseen. Ja sitten taas toisaalta se kääntöpuoli, eli mulla kuitenkin on niin paljon asiakkaita, jotka on hyvin traumatisoituneita ja käy vaikka pariterapiassa mulla, niin se nähdä, että miten traumatisoitunut ihminen voi hyvässä parisuhteessa silti pikkuhiljaa eheytyä ja tulla niin kuin turvalliseen suhteeseen, vaikka se voi viedä vuosikausia. Eli
Nämähän ei koskaan ole yleensä lyhyitä prosesseja, kun lähdetään tällaista isoa rakennelmaa korjaamaan. Mutta kyllä se perusajatus on, että toinen ihminen voi oman trauma ja haava parantaa, mutta se voi myös niitä haavoja ja traumoja tehdä. Eli se paradoksi, mikä tähän liittyy, että me ollaan täysin niin kuin toisten ihmisten varas tietyllä tapaa. No mitä sitten, mennään jo siihen, että mitä sitten voi niin kuin itse tehdä asialle, koska jos ei sit vaikka sitä, jos on vaikka tämmöinen rikkova parisuhde, niin välttämättä hän ei sit löydy sellaista korjaavaa parisuhdetta. Tai sitten jos on niin kuin lapsuudesta niitä traumoja, niin sitä ei saa niin kuin takaisin välttämättä sitä, tai ei saa sitä lapsuuden kokemusta tai koulukokemusta tai vanhempien kanssa, niin miten niin kuin itse voisit korjata sitä itsetuntoansa? No mä oikeastaan jaan sen jotenkin aina vähän sellainen, että jos pitää joku peruspalikat ottaa, niin se, että itsetuntemuksen lisääminen kaikin eri keinoin, mitä on käytettävissä. Ja mä ajattelen, että se ei aina todellakaan tarkoita sitä, että pitää vaan istua terapiassa, vaan se voi olla myös kirjojen lukemista, se voi olla elokuvien katsomista, se voi olla jonkun musiikin kuuntelua, se voi olla liikuntaa. Eli ihminen löytää vastauksia niin monin eri keinoin, että ensinnäkin se, että ei pidä liikaa mennä siihen, että vain terapia on ainut, mistä voi saada niin kuin jotenkin vastauksia. Mutta toisena mä ajattelen, että tarvetaidot on ihan älyttömän niin kuin sellainen iso kysymys, että ymmärtääkö ihminen, mitä minä tarvitsen joka päivä. Eli ei niin, että mitä mä tarvin mun kesälomalla, vaan mitä mä tarvin joka ikinen päivä. Ja mä aika paljon ihmisten kanssa puhun ihan jo lähtökohtaisesti siitä, että syötkö ruokaa, mikä oikeasti on sinun mielestäsi maukasta. Monet ihmiset kuvaa, että ne tankkaa elääkseen. Niille on aivan, siis ne ei pysty käsittämään yhtään, että ruoka voisi olla sellainen asia, mistä nautitaan ja sitä mietitään jotenkin niin, että se ravitsisi mua, vaan se on niin kuin enemmän vaan jotain, mikä tulee siellä mukana. Ja toisaalta ajattelen, että tarvetaito myös, että koska tarvin yksinäisyyttä, koska tarvin seuraa, koska tarvin lepoa ja koska tarvin vaikka, että lähdenkin baariin. Kysyä itseltä jatkuvasti, että mitä ne omat tarpeet on, koska vaan sellainen ihminen voi voida hyvin ja kasvattaa sitä itsetuntoa, joka tauottaa niihin omiin tarpeisiin, uskaltaa vastata. Joku sitten tässä kohtaa totee luultavasti, että niin, mutta eikö se ole tosi itsekästä, kun sitten koko ajan niin kuin tällaista minäkeskeistä. Ja mä taas ajattelen, että kaikista tärkeintä on se, että koko aika ajattelee elämää enemmän niin kautta, että mitä paremmin mä itse voin, sitä enemmän mulla on muille annettavaa. Eli jotenkin mä ajattelen, että mä en kuuna päivänä pystyisi itse tekemään psykoterapeutin työtä, jos en mä joka päivä mieti itseäni, että mulla on asiakkaille annettavaa, että on omalle perheelle annettavaa, niin se tarkoittaa sitä, että se kysymys kysytään kymmeniä kertoa, että okei, no nyt tuntuu siltä, että tarvitsisi juoda vesilasi. Ja mä joudun jopa tällaisiakin asioita käymään ihmisten kanssa läpi, että pitääkö vessassa käydä silloin, kun on vessahätä? Tunnistanko tarpeeni vai pidättelenkö pitkin päivää, kun en ehdi käydä vessassa, en ehdi syödä lounasta, en ehdi käydä happihyppelyllä. Eli tulee lista, mihin en muka pysty. Ja ne on mun mielestä ihan höpöä, ettei muka pysty perustarpeita jotenkin päivän mittaan täyttämään jollakin riittävän hyvällä tavalla. Aivan. Tässä tullaan jo melkein sitten tähän, mistä meillä on ollutkin aikaisemmin terapiaklubi, tällaisesta suorittamisen tarpeesta niin kuin ja stressistä ja kiireestä. Et se varmaan vähän niin kuin lisää myös tänä aikana, kun ihmisillä on niin paljon sitä, tuntuvat tarpeet. Niin, omien tarpeiden ja sen itsetuntemuksen niin kuin vähenemistä. Toisaalta sitten taas hirveästi joogataan ja meditoidaan ja niin kuin tehdään tällaisia asioita, että vähän niin kuin kanssa ehkä suoritetaan sitä myöskin. Että se olisi aika yksinkertaisia juttuja sun mielestä sitten. Niin, mä uskoisin enemmän siihen, että melkein nykyään mä ajattelen, että mitä vähemmän päivässä tavaraa, se parempi. Ja mitä enemmän koko aika vaan vähetään sitä tavaraa, niin sen paremmin voi. Ja tämähän on usein se, mitä me ei haluta hyväksyä,
niin, kun kaikki viikonloput ahdetaan täyteen kaikkea mahdollista. Itse tiedän myös, kuinka nopeata sen saa täytettyä, mutta kuinka paljon on enemmän kyse siitä, että tulee oikeasti tyhjää tilaa, koska siitähän me ei oikeastaan puhuta enää mitään, että mitä tarkoittaa tyhjä tila. Aivan. Ja sekin jopa liittyy sitten itsetuntoon. Miten tunteet liittyy itsetuntoon ja niin kuin tunteiden hallinta tai käsittely? Mä en tiedä, onko hallinta oikea sana ollenkaan, mutta jotenkin niin kuin tunteet. Kerro eli siitä. Eli siinä itsetunnon puussa siellä oli kaikkia näitä tunteita, mutta erityisesti puhuttiin häpeästä ja surusta. Ne ehkä nousi tuossa kirjassa niin kuin tosi voimakkaasti esille. Eli aika monella ihmisellä itsetunto tyssää, sen kehitys tyssää siihen, että koska häpeän jo etukäteen asioita, niin en uskalla tehdä sitä, tätä, tota. Koska hävettää jokin entinen asia, niin en tartu tähän. Eli häpeä omista vajavaisuuksista, heikkouksista, kuka sitten ajattelee, mitä ne ikinä onkaan. Joku voi kokea, että oma sinkkuus on häpeän aihe, oma lapsettomuus on häpeän aihe, oma kielitaidottomuus on häpeän aihe. Näitä on niin kuin miljoonia, mitä ihmiset saattaa hävetä tuolla jossakin, ja se estää menemästä eteenpäin. Eli häpeä on tosi oleellisessa niin kuin keskiössä, kun puhutaan itsetunnosta. Ainut häpeän ongelma on, että sitä on erittäin vaikea ihmisten usein tunnistaa. Ja se voi olla jotain niin hahmotonta ja tiedostamatonta, ettei tiedä, että se liittyy häpeään, se mikä estää. Aivan. Ja jotenkin heti musta kuulostaa, että sekin saattaa sieltä tulla sieltä lapsuudesta tai jostain niin kuin aikaisemmista kokemuksista, että jos on vaikka ollut kiusaamista tai jotain muuta tuollaista, vaikka perheessä jätetty huomiotta tai muuta, niin sekin varmasti on voinut aiheuttaa sitä häpeää. Ja sitä voi olla vähän aikuisena jotenkin vaikea huomatakin, että tämä on niin kuin häpeää. Joo. Ja miten sä neuvot sitä käsittelemään? No ainakin yhtenä lauseena aina sanon, että tämä elämä on ensinnäkin liian lyhyt siihen, että pyörii häpeässä lopun elämänsä. Eli aika paljon jää tekemättä ja kokematta, jos häpeä on ainut, mikä koko aika on tässä jonkinlaisena kalvona. Eli että ensinnäkin, että se on aika tärkeä kysyä itseltä, että tunnistaako sitä omaa häpeää, koska sitä meissä kaikissa ihmisissä on. Ja sitten taas toisaalta häpeän se niin kuin hyvä puoli on se, että sehän lähtee pienenemään heti, kun sitä puhuu jollekin toiselle. Eli varmaan moni tietää tilanteen, että on vaikka hirveä morkkis jostakin asiasta ja soittaa kaverille ja vaikka pikkujoulut ja kännissä tei tätä ja nyt ei, musta ei ole menemään töihin. Ja sitten kaveri sanookin puhelimesta, joo mä niin tiedän, mulla oli viime pikkujouluissa toi sama. Niin kuinka se yhtäkkiä voi hiuksen hienosti muuttua niin kuin esimerkiksi huumorin kautta, että tulevat tällaisia me ihmiset ollaan, että me ollaan epätäydellisiä, ei mene ihan maaliin nämä omat jutut eikä oma toiminta. Eli koko aika tavalla, että okei, mitä enemmän mä pystyn omaa häpeää jakamaan, se pienemmäksi se koko aika muuttuu. Ja usein jos mun asiakkaat kysyy, että okei, no mä en kehtaa tästä puhua kuin mulle. Mä sanon, että asia, se ei haittaa yhtään, että tämä on yksi väylä. Ja sen lisäksi sä voit vaikka kirjoittaa itsellesi ihan sellaista ajatusvirtaa, että mikä kaikki hävettää, mikä on sellaista häpeää, mitä kantaa, mikä on sellaista jotenkin vaikka itse inhoa, mistä ei meinaa päästä yli, että sitä rupeaa ekaksi sanottamaan. Että mä itse pidän hirveän tärkeänä, että niin kuin kirjoittamisen lahjaa, että sillä ihan älyttömän moni ihminen pääsee eteenpäin, mutta se on vähän sellainen, että kaikki ei välttämättä näe sitä hyötyä, että kirjoittaa vaikka päiväkirjaa tai jotain muistikirjaa. Että siihen ei ihan niin kuin uskota, mutta se, että löytyy sanoja asioille, mitkä on liian möykkymäisiä, niin se alkaa pikkuhiljaa kirkastumaan. Aivan. Ja musta oli ihanasti sanottu toi, että elämä on liian lyhyt.
siihen, että me käytetään se häpeämiseen, että niin kuin tavallaan jokaiselle se, että hei, voidaan miettiä, että voisiko mä alkaa jotenkin pieni askeli päästä tästä. Ja tähän liittyy myös siis itsensä hyväksyminen, ja se liittyy vahvasti tuohon häpeään ja itsetuntoon. Ja sitten monesti just sanotaan, kuitenkin kirjoitetaan naisen itsetunnosta tämän kirjan, että monilla naisilla on niin kuin huono itsetunto ja tämä niin kuin itsensä hyväksyminen on vaikeaa. Ja meillä tuli tänne kyselyyn tämmöinen just yksi, joka kertoi, että pelkään mokaavani ja epäonnistumisia. Ja usein toivon olevani joku muu, niin. Että en niin kuin oikein hyväksy itseäni. Niin päteekö siihen, mitä sä neuvoisit tähän itsensä hyväksymiseen, että se itsetunto siitä nousisi? No mä tiedän, mua itse auttaa ihan hirveästi se, että nykyään kun on joka paikassa tätä puhetta, että sinä riität, sinä riität. Mm. Niin mä melkein joka aamu sanon itselleni, hyvä tee peilin edessä, että sä et Terhi riitä. Sä oot terapeuttina välillä aika huono, tulee huonoja lauseita, kumppanina ei mene ihan maaliin, äitinä virheitä tapahtuu. Sä et oikeastaan riitä ja so what? Mm. Mitä sitten? Eli mä ajattelen, että sinä riität, niin se on vähän sellaista höpöpuhetta tässä meidän yhteiskunnassa, kun me kaikki tiedetään, että tunne ei ole se. Työelämässä tuntuu, että joutuu painaan aika kovaa. Yksityiselämässä pitää niin kuin aika paljon, että pysyy kaiken stressin keskellä ihmissuhteet kunnossa. Mä jotenkin ajattelen, että se on helpompi tie lähteä rakentamaan, että ei tarvi hokea sellaista, niin kuin, mihin ei välttämättä usko. Mm. Koska silloin siinä tulee heti se, mitä mä sanoisin, se lähtee heti viemään niin kuin vähän vinoon, vaan enemmän voi ajatella, että riittääkö, että jonain päivinä musta on 50% iloa ihmissuhteissa, jonain päivinä 0% ja joskus mulla on 100%, mitä antaa vaikka omalle perheelle ja toisessa hetkessä ei ole mitään. Mm. Niin miten mä voin ajatella, että mä oon arvokas ihminen, vaikka toisena hetkenä mulla ei ole mitään annettavaa ja toisena hetkenä on paljon annettavaa. Miten silti? Voiko ajatella, että mulla on silti arvo? Eli jotenkin mä ajattelen, että se, ettei ne tavoitteet elämässä ja odotukset elämää kohtaan tuolla, vaan mieluummin, että laskee niitä niin kuin ihan reippaasti alaspäin, että ei tarvitse tavoitella jotain niin kuin täydellistä suoritusta tai täydellisiä vastauksia tai mitä ikinä. Ja ajattelin myös tällaisista, että nykyään jos mä menen johonkin vaikka tällaiseen keskusteluun, jokuhan kysyy, että onko sinun pakko tietää kaikki kysymykset. Mä sanoin, että no ei oikeastaan, kun ei sillä ole mitään väliä, että joskus unohtaa jotain, joskus ei. Joskus tulee hyvä vastaus, joskus todella heikko. Eli jotenkin vähän, että no se tilanne on mikä on ja tämä hetki on mikä on. Niinpä. Ihanan vapauttavasti sanottu, että ei ole pakko riittää. Niin. Ihan niin paljon, silti voi hyväksyä. Niin. Tähän liittyy, tai itsetuntoon liittyy myös se naisen aggressio, mistä sä oot kirjoittanut kans kirjaa, ja ymmärsin, että sulla on toinen kirjakin siitä tekeillä. Niin kerro vähän, että miten se liittyy itsetuntoon, semmoinen niin kuin positiivinen aggressio, eikö niin? Joo. Eli tosiaan siinä Vihainen nainen kirjassa aika paljon kirjoitin siitä Helikaa, tästä myönteisen aggression voimasta. Eli siitä, että miten käyttää omia vihan tunteita rakentavasti. Eli siinä tullaan siihen, kun mä puhuin aiemmin, että tarvetaidot ja itsetuntemus on ihan hirveän tärkeää, niin kolmantena voi sanoa, että se on tämä oman rajan hahmottaminen. Ja tämä on varmaan aika monille nykyään tuttua, että puhutaan hyvistä rajoista. Ja että työpaikalla tunne rajasi ja opettele sanon ei. Mutta se on ehkä mun mielestä mennyt vähän liikaa siihen, että rajat käsitetään niin, että koko ajan sanotaan joka paikkaa ei, ei, ei ja nyt mä voin hyvin. Vaan hyvät rajat on myös sitä, että sä käytät sitä omaa aggressiota siihen, että okei, nyt mulle tarjotaan tällaista työjuttua, jännittää, en tiedä, no sanon kyllä. Vaikka jännittää, pelottaa, miettii epäonnistumista, meneekö perseelleen, silti sanon kyllä. Eli että se rajakysymys tarkoittaa sitä, että tietää koska kieltäytyy
ja toisaalta tietää, koska kutsuu jotain asioita luokse. Mm. Eli siinä mielessä on ihan hirveän tärkeää, että mä useimmiten kyllä sanon, että jokainen, joka terapiaa tulee, niin on jollain lailla rajojen kanssa ongelmissa. Joo. Joko työelämässä työuupumuksen takia tai sitten yksityiselämässä parisuhteiden tai sukulaisuussuhteiden takia. Eli se rajakysymys on niin äärimmäisen tärkeä ja rajakysymys liittyy myös siihen, että osaako rajata, moneltako menen nukkumaan, osaako rajata, kuinka paljon kannattaa juoda kuukaudessa vaikka viiniä, osaako rajata, kuinka paljon kannattaa käyttää someen aikaan. Eli se on myös sitä taas sitä omista tarpeistakin huolehtimista, eli se, että tunnistanko näissä rajojani. Ja taas, kun lipsahdan sitten tekemään jotain, mikä ei ole niin hyödyllistä, niin palautan itteni toteamalla, okei, toi meni överiksi, palaan takaisin ruotuun, sitten kun tulee taas sopiva hetki. Eli tavallaan, että siitäkään ei tarvitse tehdä sellaista jotain, teen näin, elän näin, sitten mulla on aina tämä rytmi ja mä elän täydellisesti, vaan että siellä tapahtuu koko ajan niitä kaatumisia, taas noustaa. Eli myös se, että se on jatkuvaa nousukaato, niin kuin ajatusta. Mm. Joo, ja meille tulikin tuohon kyselyyn muuten tällainen kysymys siitä just tuosta niin kuin rajojen asettamisesta. Ja nimenomaan niin, että hän kokee, että häntä käytetään hyväksi ehkä työ- ja vapaa-ajalla. Joo. Kertoo, ja että ehkä kyse huonosta itsetunnosta. Että liittyykö se huono itsetuntoon just toi, että jos niin kuin rajat on sellaiset myös niin päin, että antaa muiden käyttää itseään hyödyksi tai se hyväksi. On usein heikon itsetunnon Joo. merkki, että rajat ei pidä. Ja sitten on tärkeä, mä pidän aina kaikista oleellisimpana miettiä, että jos ajattelee, että mulla on heikot rajat, niin aina enemmän pysähtyä tutkimaan sitä, miksi koen syyllisyyttä, kun laitan rajat muille ihmisille tai työelämässä. Joo. Mitä se syyllisyys on? Ja tämä syyllisyys saattaa olla usein siis jotakin ihan syvää lapsuuden syyllisyyttä, ties mistä asioista. Ja ties, siellä voi olla sellaista traumaa esimerkkinä, mikä tulee mieleen. Vanhemmat on joskus puhunut, että otetaanko me avioero, sano sinä, sanottu lapselle, sano sinä. Lapsi on sanonut, älkää erotko, sitten se miettii aikuisena. Ne ei eronnut ja niillä on ollut aivan hirveä elämä ja parisuhde. Mä oon syyllinen, kun mä lapsena estin tätä avioeroa. Niin tällainenkin syyllisyys voi johtaa vaikka mihin ihmeen mielistelyihin ja siis vaikka mihin käytökseen. Että on hirveän tärkeä miettiä, että mistä me koetaan syyllisyyttä ja häpeää. Aivan. Puhutaan ihan vähän vielä siitä, kun me puhuttiin siitä siinä puussa, eli se oksa, missä oli niin kuin tämä vähän yllättäväkin asia, että jos on hyvä itsetunto, niin se tarkoittaa myös sitä, että sä pystyt niin kuin antaa muille positiivista palautetta ja näkemään muissa hyvää. Joo. Ja se on musta niin kuin ihana asia, tosi hyvä niin kuin asia myös muistaa, että sekin on niin kuin sitä, että sä kohdistat sitä muihin, etkä vaan koko ajan ajattele, että mä oon tyytyväinen itseeni, mutta voi olla niin kuin ikään kuin ajatella muista tosi positiivisesti, mutta sitten kun on näitä, että jos joku on niin kuin kateellinen tai mollaa sua tai muuta, niin onko se sitten huonoa itsetuntoa usein, että purkautuu sillä tavalla? Useimmiten ja useimmiten se, että esimerkiksi ei koskaan kannusta vaikka työkaveria tai työkaveri saa joku hienon työjutun, et sano mitään palautetta. Mm. Hiljaisuus voi olla myös sitä, että sä osoitat sillä, että sä et anna tukea. Mutta koska sä oot hiljaa, niin tavallaan sähän et ole tehnyt mitään. Niin. Eli tässä tullaan tähän niin kuin passiiviseen aggressioon, mistä mä paljon puhun naisten kesken. Mm. Koska mä ajattelen, että tämä naisten aggressio on ihan oma keissinsä. Mm. Eli se, että naisilla tämä jatkuva vertaaminen ulkonäön, uran, perhe-elämän, lapsiluvun tai lapsettomuuden tai minkä ikinä tahansa kanssa. Se on niin jatkuvaa,
että hyvä itsetunto oikeasti tarkoittaa sitä, että sä pystyt muita naisia kannustamaan ja jopa työntämään eteenpäin, koska sulla oma itsetunto antaa myöden, että kun mä tuen muita naisia, niin mä tavallaan, mulla on niin kuin mitä antaa ja ammentaa. Mutta jos sulla on huono itsetunto, niin sä pidät kaikkia kilpailijoina ja sä mietit koko ajan vähän niin kuin katkeralla mielellä ja mä usein sanon niin kuin tyytymätön kaivo. Eli mikään ei, vaikka sinne kaivoon mitä tiputtaisi, mitä menestystä, niin toiset ihmiset ei saa tyydytystä. Ja se tulee siitä, että on niin huono itsetunto, että tavallaan kerta toisensa jälkeen huomaat, että mikään suoritus ei tavallaan sitä omaa tyhjiötä täytä. Mm. Ja voiko tuossa, niin että voi tuntea toiset vähän niin kuin uhkaksi? Kyllä. Siis ehkä huomaamattakin, että voi olla, että siinä ei niin kuin ajattele sitä, että noi uhkaa mua, mutta se voi niin kuin tuntua kuitenkin siltä, että kyllä. Ja se on just se ehkä itsellästä sen verran huono itsetunto, että joo. Muut tuntuu uhkalta. Joo. Joo. Tämä on tosi mielenkiintoista. Mennään nyt siihen, että miten tästä pääsee sitten eteenpäin. Se. Me vähän jo puhuttiin siitä, mutta nyt tavallaan, että ei ole niin synkkää, että jos on lapsuudessa niin. Taasti tullut huono itsetunto, niin sä pikkasen kerroit, että miten sitä voi ruveta niin kuin vahvistamaan, mutta eikö niin, että me voidaan aikuisena itse tehdä tosi paljon, että kyllä. Tilanne ei ole ollenkaan menetetty? Ei. Ja tavallaan mua aina, mikä mua ajaa tässä asiassa eteenpäin itse, että tavallaan, että mikä herättää toivoa ja uskoa, on se, että voi olla ihminen, joka tulee vaikka terapiaan täysin niin heikoista lähtökohdista, että ei tavallaan mietti, että ei elokuvatkaan tunnu riittävän näihin tarinoihin. Ja pikkuhiljaa sillä hitaalla työllä yhtenä tärkeänä on se, että tuleeko turvallinen suhde terapeuttiin. Mm. Ja se turvallinen suhde on yksi avain asema, mitä mun tekisi mieli oikein niin kuin vetää tuonne vielä isolla tekstillä, että kaikki varmasti muistaa niin. Nyt tästä keskustelusta, että turvalliset ihmissuhteet on kaiken A ja O. Se on ihan sama, mitä me saavutetaan, se on ihan sama, kuinka hyvin me menestytään tai ei menestytä. Se ei ikinä korvaa sitä, minkälaisia ihmisiä meidän lähipiirissä on. Ja tämä on se, mihin kannattaa panostaa. Mm. On ne sitten ystäviä. Mä en tarkoita missään nimessä pelkästään parisuhdetta, enkä sukulaisuussuhteita, koska kaikkien suvut ja yhteisöt ei todellakaan ole sellaisia, jotka tukee itsetuntoa, vaan voi jopa moukaroida enemmän. Eli se, että meillä on mahdollisuus aikuisena valita, kenen kanssa me vietetään aikaa. Ja kuinka tärkeää on, että omat ystävät olisivat sellaisia, jotka ei tauotta kadehti, vaan heillä olisi tarpeeksi oman elämän joku sisältö kunnossa. Plus sitten mä aina ajattelen, että hyvät ystävät on myös sellaisia, jotka voi ihan suoraan sanoa, että vähän mä oon kateellinen, että sä lähdet kuukaudeksi vaikka Amerikkaan. Mä oon aivan rikki, mä jään tänne. Mm. Mä kadehdin sua ja mä toivotan samalla hauskaa matkaa. Se on myös sitä turvallista suhdetta, että voi jopa tällaisenkin sanoa ääneen, että mä kadehdin sua. Mm. No mitä sitten, millä tavalla voi auttaa toista, jos näkee, että ystävällä tai jollain muulla läheisellä on vaikuttaa olevan huono itsetunto, niin millä tavalla sitä toisen itsetuntoa voisi niin kuin kohentaa tai miten hän voi auttaa siinä? Mä itse ajattelen, että on ihan hirveän tärkeää, että voi varsinkin, jos oma ystävä on vaikka ihan paskana rikki jostakin asiasta tai tapahtumista, että voi kerta toisensa jälkeen sanoa jotain arvokasta tai jotain, mitä pitää tosi isossa arvossa siinä ihmisessä. Mm. Ja se voi olla esimerkiksi joku ison ongelmien keskellä, mä ihailen sua, kuinka sinnikäs sä oot. Mä näen, että sä oot niin hyvä tyyppi, että mä toivon, että sulle tapahtuu kaikkea hyvää elämässä. Se voi olla konkreettisen jonkun jutun. Esimerkiksi mä usein ajattelen, että jonain hetkenä kukkien saaminen, kun oot vaikka ihan pohjalla rikkiä, joku ystävä tuokin kukkia tai kakkupalan kotiin tai tekee jonkun teon. Niin sekin nostottaa heti sitä, että
okei, mulla on arvo tässä elämässä ja mua rakastetaan, musta välitetään, niin sehän nostaa heti sitä omaa käsitystä itsestä. Mutta jos sä oot ongelmissa ja sut eristetään ja jätetään, niin totta kai se tehostaa sitä ajatusta, että niin kun musta on jotain vikaa ja mä oon jollain lailla vääränlainen. Joo, mä oon itse huomannut myös jossain tilanteessa ihan niin kuin viesti voi riittää, kyllä, että laittaa viesti, että mitä kuuluu, kyllä, jollekin ihmiselle, joka on, tietää, että on niin kuin tosi maassa esimerkiksi, tai joo, että on niin kuin itsetunnon kanssa ongelmia, niin se voi olla aika pienikin asia, että se ei tarvii välttämättä olla kovin isoa, joo, millä tavalla niin kuin huomioi toisen. Joo, ja sitten mä jollain lailla myös itse nyt tässä uudessa kirjasta pyrin ainakin tuomaan esille sitä, että onhan tämä meidän suomalainen kulttuuri ja käsitys myös kuitenkin yhteisöstä niin aika pimeä jollain lailla, että me niin kuin ollaan niin itseriittoisia ja kuvitellaan, että me niin kuin yksin pärjätään. Ja jos nyt, onko sä katsonut Netflixistä, kun tuli tämä uusi dokumentti, tämä Sinisten alueiden, mikä kertoo näistä 100-vuotiaista. En ole kattonut. No suosittele kaikille. Tässä on hyvä Netflix-vinkki. Joo, Netflix-vinkki ohi menne. Niin siinä puhutaan ihmisistä eri alueilla ympäri maailmaa, jotka on elänyt yli 100-vuotiaiksi tiettyjä kyliä. Ja sen dokumentti kun katsoo, niin tajuaa sen, että niin ne ihmiset voi varmaan ihan oikeasti niin hyvin, koska niillä on järjetön se yhteisö, mikä pitää huolta aina, jos jollakin tapahtuu vaikka vakava sairastuminen, taloudellisia ongelmia, niin koko yhteisö auttaa sitä ihmistä. Niin en mä tiedä, kuinka tuossa voi itsetunto mennä oikein rikki, koska niin, sut otetaan koko aika, susta otetaan koppi koko aika. Mm. Niin ollaan me Suomessa, kun meidän kopin ottaminen on niin kuin, että ottaako yhteiskunnan sosiaalitoimi vastaan, niin onhan siinä niin kuin meillä tosi paljon vielä niin kuin jotenkin oppimista, että mitä tarkoittaa, että ollaan ihmisten kanssa oikeasti tekemisissä. Aivan. Mitä siitä sit seuraa, jos itsetunto vahvistuu? Mitä hyvää elämään tulee sen myötä? No tietysti tutkimusten mukaan hyvällä itsetunnolla varustetut ihmiset niin enemmän myös vetää puoleensa toisia sellaisia, joilla on hyvä itsetunto ja turvallisia suhteita. Eli totta kai turvalliset suhteet on niin kuin todennäköisempiä, jos sulla on rajat ja jos sulla on oikeasti jonkinlainen käsitys siitä, että minulla on arvo. Ja niin, kysy vaan, jos sulla oli joku siellä. No nyt meille tuli chatista yleisökysymys. Ja se menee näin, että mitä jos ei ole yhtään turvallista ja luottamuksellista ystävyyssuhdetta? Me puhuttiin äsken näistä, sä puhuit tuosta ihanasti, että kuinka tärkeitä ne on ne ystävät tai joku muu niin kuin ihmissuhde. Niin mitä sitten, mä tiedän, että on paljon, meillä on ollut yksinäisyydestäkin terapiaklubi ja on paljon ihmisiä, jotka kokee itsensä valtava yksinäiseksi ja on hirveän vaikeeta niin kuin löytää tai tietää, että mistä mä niin kuin oikein nyt saisin niitä ystävyyssuhteita. Kyllä tavallaan se, mitä paljon mun terapia-asiakkaiden kanssa käsitellään, jotka yksinäisyydestä kärsii, niin on se, että se lähtökohta, mistä lähden etsimään ihmisiä. Eli se vaatii aina melkein jonkin uuden oven avaamista, jos ei sillä kuviolla on löytynyt hyviä ihmissuhteita. Mm. Eli jos oletetaan, että joku on vaikka jossain työpaikassa, mistä on todennut, että no täältä ei ole tullut yhtäkään hyvää työkaveria, mutta en voi täältä työpaikasta lähteä, mitä ovia sen jälkeen on avattavana? Ja aika usein yksinäisyydestä kärsivät kertoo, että se uusi pienikin askel tulee silloin, kun menee sen pahimman eli ensimmäisen kynnyksen yli. Esimerkiksi, että aloittaa täysin uuden harrastuksen, menee johonkin sellaiselle elämän osa-alueelle, mitä ei ole koskaan aiemmin koittanut. Joo. Ja tosi paljon terapiassa, jos on yksinäisyys teemana, niin kyllä se on myös sitä, että miten opetellaan vuorovaikutustaitoja, että miten oppisi vielä enemmän jotenkin antamaan myös itsestään.
Eli ettei tavallaan pidättele liikaa, ettei saa syvennettyä ihmissuhteita, koska jotkut kuvaa niin, että löytyy kyllä kavereita, mutta ne pysyy hirveän pinnallisella tai ohuella tasolla. Ja sitten ihmiset ajattelee, että kun tekisi mieli niin jotain vähän enemmän keskustella tai haluaisi vähän syvemmin tutustua, niin silloin me mennään siihen, että eli minkälaista riskiä me jokainen joudutaan koko ajan ottamaan, kun me lähdetään uusia ihmisiä kohti. Eli se on aina myös riskin ottamista. No. Aivan. Ja meillä oli tosiaan tästä terapiaklubi yksinäisyydestä, ja sieltä oli hyvä niin kuin tehtävä myös, jossa oli yksi pointti, oli nimenomaan tämä, että mieti ja listaa niitä, että mitä ne vois olla ne paikat, mistä mä voin lähteä. Ja se löytyy tuolta eeva.fi:stä sekin klubi, että sitä voi käydä katsomassa. Mutta myönnettävä on, että asia ei ole kauhean helppo. Niin kuin ei myöskään tämä itsetuntoaihe ole ei kauhean ole. Helppo. Että se on ihan todellinen kiitos kysymyksestä. Jokaisessa terapiaklubissa me käsitellään myös muutama tosielämän tapaus, joita meillä on tullut etukäteen. Ja Terhi, mä kerron sulle nyt muutaman yleisön lähettämän kysymyksen, ja sä saat antaa niihin 3 täsmävinkkiä, keskustellaan niistä. Ja ne vinkit on siis, että mikä voisi olla ensimmäinen askel, mistä hän aloittaisi. Eli aloita tästä, mitä hänen kannatti jättää huomiota ja unohtaa, eli unohda tämä, ja miten sä haluaisit kannustaa häntä ja mitkä sanat. Haluaisit, että hän muistaa. Ja ensimmäinen kysymys menee näin. Juuri tällä hetkellä itsetuntoni on laskenut valtavasti, sillä olen kokenut ikäviä asioita ja kaikki positiivinen on pitänyt yrittää omalla tsempillä rakentaa. Miten voisin pitää hyvää itsetuntoa yllä, vaikka ikäviä asioita paukahtelee vastaani koko ajan? Eli mistä hän voisi aloittaa? Hänellä on niinku tilanne, missä tämähän on niin kuin monesti tätä, että sanotaan, että sitten kun kaikki sortaa, niin kuin asiat sortuu, niin sit tulee niin kuin lumipalloefekti, että kuulostaa siltä, että niin kuin moni asia menee pieleen, ja se varmaan just nakertaa itsetuntoa. Mutta hän haluaisi pitää hyvää itsetuntoa yllä, ja sehän olisi varmaan aika tärkeätäkin, niin. Että jaksaisi. Niin mistä hän voisi aloittaa? No mä haluan ensinnäkin ihan ykköseksi aloittaa siitä, että mä haluan normalisoida tämän. Eli meillä on aina se tietty perusitsetunto olemassa, on se sitten hyvä, huono, mikä tahansa, mutta meillä myös paljon elämän aikana eri tapahtumat vie hetkellisesti sitä itsetuntoa alas. Eli on tärkeää vaan tiedostaa se, että jos mä saan potkut tai mä tuun parisuhteessa yhtäkkiä kuulee, että mä oon tullut vaikka 2 vuotta kumppanilla on ollut sivusuhde, niin mun itsetunto tulee laskemaan. Eli se normalisoiti ensiksi, että tämä on normaalia ja luonnollista. Minussa ei ole mitään vikaa, että itsetunto laskee, vaan että se kuuluu tähän elämään, että meillä ei aina ole itsetunto hirveän korkealla. Aivan, se oli hyvä pointti. Mitä sä haluaisit, että hän unohtaisi? No, en mä tiedä, onko unohtaa vähän liian raju, mutta ainakin se, että mä en lähtisi hirveästi neuvomaan, että nyt vaan tsemppiä, kun siellä oli joku tsemppisana, että nyt vaan sitä tätä nosta ja ajattele tee. Monellahan tulee vaikka eron jälkeen, nyt mä laihdutan, niin sitten mulla yhtäkkiä itsetunto kohoo. Ja mä ajattelen, että tällaiset on vähän niin kuin ohuita. Että lähdetään esimerkiksi pelkällä ulkonäöllä ajattelemaan, että nyt mä sillä nostata itsetuntoni. Joo, että hän voisi vähän ehkä vähemmän tsempata ja pikkasen laskea tsemppiriimaa. Ja odotuksia vähän alemmas ja todeta, nyt on näin, itsetunto on alhaalla. Ja se on luonnollista, jos on tapahtunut paljon kriittisiä asioita tai kriisejä. Oliko toi sun, miten sä haluaisit kannustaa tai mitkä sanathan sä haluaisit unohtaa? Että hän muistaa siis, nyt on näin. Nyt on näin, ja sitten mä haluan tuohon lisätä. Tarvetaidot ja rajat, niitä hinkkaamalla kriisien jälkeen itsetunto rupeaa pikkuhiljaa kohoamaan. Aivan. No sitten otetaan toinen keissi. Se menee näin.
itsetuntoni on ollut hakusessa, sillä isäni oli kylmä. Ei puhumista, ei kohtaamista tai kosketusta, vain julma katse, kun me lapset olimme häiriöksi hänelle. Syliä vailla oleva lapsi oli heitteillä. Miten voin itse kohottaa itsetuntoani nyt aikuisena? Tästähän me puhuttiin jo tästä niin kuin lapsuuden ajan kokemuksista. Niin mitä sä ajattelet, että hän voisi aloittaa? Mun mielestä aloittaminen lähtee siitä, että kysy itseltäsi kysymys, olenko käsitellyt tämän pelkästään älyllisesti eli pään tasolla vai onko oikeasti surrut tämän. Kaikista tärkeintä näissä lapsuuden kokemuksissa on se, että ne oikeasti tulee surtua. Ja tämän vaiheen ihmiset haluaa usein hypätä, koska ne haluaa miettiä, että mä analyysillä teen omasta lapsuudestani arvion ja sitten se on käsitelty ja ohi. Ja mä sanon, että analyysi ei auta lopulta ihan hirveästi sen jälkeen, kun jokainen on hahmottanut ne pääpiirteet, vaan mennä tunnetasolle ja kysyä, olenko itkenyt tätä oikeasti. Hyvä huomio. Mitä sä haluaisit, että hän jättäisi huomiotta tai unohtaisi, niin kuin jättäisi vähemmälle? Kaikki heikot mies- tai naissuhteet, kumpi hän nyt sitten onkaan, mutta kumppanit. Eli jos on turvaton suhde tässä tapauksessa omaan isään, niin missään nimessä silloin ei haeta etäistä kumppania, eli toisteta sitä traumaa ja hakata päätä seinään loputtomiin. Joo. Eli useimmiten ihminen saattaa tällaisen kokemuksen jälkeen ajautua kuin automaattisesti etäisen kumppanin kanssa yhteen, koska se tuntuu tutulta ja sitten tuntuu niin tutu turvalliselta, kun saa yrittää koko aika raapia sitä jonkun selkää, joka ei anna sulle mitään. Niin tämä ei tule koskaan parantamaan aikuisia sitä omaa traumaa, vaan luultavasti syvetää sitä. Mitkä sanat sä haluaisit, että hän muistaisi? Tai miten sä haluat kannustaa häntä eteenpäin? Että sure sen pienen lapsen suru, mikä on jäänyt surematta. Älä ylianalysoi. Aivan. Ja sitten sen voi jättää taakse. Sitten niin. Siitä voi mennä pikkuhiljaa eteenpäin. Aivan. No sitten viimeinen kolmas tapaus menee näin. En ajattele itsestäni aina kauniisti, vaan kritisoin ja vaadin itseltäni liikaa. Pelkään epäonnistumista, murehdin mitä muut ajattelevat ja murehdin sitä saanko hävetä ja kokea, etten riitä. Haluaisin ymmärtää, miksi on näin ja mitä voisin tehdä asialle. Tässä on varmaan oikein tällaiset klassiset, vähän niin kuin miten huonosti itsetunnosta ainakin puhutaan. Mistä hän voisi aloittaa? No alkulähtökohta on se, että tietysti voi koittaa pohtia ja analysoida, että mistä se johtuu. No usein sieltä vastaus varmasti löytyy sitten, että en ole perheessä jotain saanut tarpeeksi ja siksi minusta on ehkä tullut näin epävarma. Se voi olla yksi tulokulma. Mut sitten jossain kohtaa kannattaa siitäkin mennä pikkuhiljaa eteenpäin ja mennä siihen omaan riittämättömyyteen. Ja se on vähän mitä me nyt aiemmin jo puhuttiin. Niin se, että häpeää asioita, pelkää epäonnistumista, jättää asioita tekemättä, silloin pitää miettiä sitä, mitä puhuttiin häpeän tunteesta, mitä tarkalleen häpeän itsessäni. Eli onko siihen oikeasti sellainen kontakti, että tiedänkö mä edes, mitä mä häpeen. Koska häpeä voi olla jotakin aivan muuta, mitä ehkä kuvittelee. Se voi olla, että pelkään epäonnistuvani, niin sen jälkeen pitää kysyä, miksi se pelko on niin suuri. Eli tavallaan niin kuin viedä sitä vähän syvemmälle. Aivan. Ja sitten toisaalta tämä mun ajatus siitä, että mitä jos sanookin joskus, että mä en riitä, mä en tule olemaan täydellinen, mä en tule vetämään aina hyvää suoritusta, en edes riittävä hyvää suoritusta. Miltä se ajatus tuntuu, koska tämä on vähän samaa, mitä mä sulle aiemmin puhuin siitä, että tämä pätee myös tähän naisten laihduttamiseen. Eli kun joku sanoo, nyt pitäisi laihduttaa ja tulee terapiaan, nyt mä laihdutan 50 kiloa ja mä sanon, että mitä jos sä et laihduta? Niin, mutta kun mun pitää siis, mutta mitä jos sä et laihduta? Miltä se tuntuu ajatuksena, että
mitä jos onkin näin? Mm. Ja mä ajattelen, että jollain lailla kannattaa välillä vetää näitä omia ajatuksia täysin päälaelleen, eli olla kriittinen omalle, ajatella omaa ajattelua, eli minkälaisia ajatuskulkuja mä hoen itselleni. Ja tälle ihmiselle haluaisin loppuun sanoa sanat, että suosittelen yhtä kirjaa, joka ei ole nyt omani, mutta Kristin Neff, Itsemyötätunto. Se on paksu opus, mutta mä suosittelen sitä lämpimästi, koska tämä koko hänen kuvaus on kuin suoraan sieltä, miten se professori, joka 20 vuotta tutkinut tätä asiaa, miten itsemyötätunto vaikuttaa näihin kriittisiin ajatteluun ja kuinka paljon se vaatii toistoa, niin siellä on tosi hyviä harjoituksia, plus siellä on kerrottu se, että mikä haitta tämän tyyppisistä ajatuksista on. Hyvä. Kiitos Terhi. Ja kerro vielä meidän yleisöllekin se kirja. Mä oon ihan varma, että siellä moni miettii. Eli kirjan nimi oli Kristin Neff, Itsemyötätunto ja Jenkeistä oleva tutkija, joka on erikoistunut tähän ja laittanut elämäntyönsä ja myös itsensä tosi hyvin peliin siinä kirjassa. Eli kertoo, kuinka valtava itsekriittiset mitätöivät ajatukset hänellä oli silloin, kun hän aloitti tätä tutkimusta ja miten paljon hänellä on muuttunut ajatusmaailma ja olotila sen myötä. Tosi hyvä vinkki, kiitos. Joo. Ja tässä oli nämä meidän keissit ja sitten me mennään lopettelemaan meidän tehtävään. Eli jokaisen terapiaklubin lopuksi me annetaan tehtävä. Eli tämä on sulle, joka pohdit siellä nyt itsetuntoasia, itsetunnon vahvistamista ja Terhi aikoo pitää meille pienen session. Eli ole hyvä, Terhi. Joo. Eli mä oon valinnut täältä Elina Salmisen runokirjasta, jonka nimi on Jos minä jostain alkaisin. Niin mä oon valinnut yhden sellaisen runon, mikä liittyy siihen, mistä tänään puhuttiin, riskeistä ja siitä, että kuinka väkisinkin me joudutaan koko aika omaa häpeäkaa tekemään sellaisia ratkaisuja, että meidän pitää jotenkin mennä sen läpi. Eli mä toivon, että kun te kuuntelette tämän runon, niin te miettisitte vain ja ainoastaan nyt omaa elämää ja sitä ajatusta, että kuinka kukaan muu ei tiedä teidän elämästä niin tarkasti, mitä te itse tiedätte. Eli myös se, että kuka toinen ihminen ei voi oikeastaan tietää, mitä te olette läpi elänyt, joten silloin te olette oman itsenne parhaita asiantuntijoita. Ja runon nimi on Jokainen päivä on iso riski. Ei kai ole sellaista ihmistä elänytkään, joka olisi nähnyt tiensä edeltä, olisi tiennyt, että näin se vielä menee, että tuolla lailla ja noin minä toimin. Yhtä arvaamatonta se on kaikille ollut. Harvoja ilmaan piirrettyjä aavistuksia ja jokainen päivä on iso riski, ensikyynelistä viimeisiin sanoihin saakka. Riski tulla rikotuksi, riski joutua hylätyksi, riski eksyä tai pettyä, riski toimia väärin. Mutta juuri riskin rinnalla viihtyy myöskin mahdollisuus. Mahdollisuus tulla ehjäksi, mahdollisuus tulla rakastetuksi, tulla löydetyksi tai yllätetyksi. Mahdollisuus toimia oikein. Ja niin nuo kaksi tarjoavat sokealle kättään. Näkevät kyllä, mutta eivät hiisku mitään. Eivät lupaa, eivätkä ole lupaamatta. Sillä jokainen päivä on iso riski ja sitäkin suurempi mahdollisuus. Ja mä teen tähän loppuun sellaisen lyhyen meditaatio, ja sä voitkin sopivasti olla siinä meidän koeasiakkaana. Eli aloitetaan niin, että laitetaan molemmat jalat maahan.
ja ota sellainen hyvä asento. Sä oot nyt vähän tästä niin kuin helppo, kelle mä voin puhua. Eli niin, että on tukeva olo niin kuin selän kanssa ja sitten voit laittaa silmät kiinni ja keskittyä kuuntelemaan ja vastaanottamaan, mitä mä kerron tässä meditaatiossa. Eli te, jotka olette siellä kotona, niin samalla lailla laittakaa silmät kiinni ja kuunnelkaa pelkästään, miten mennään eteenpäin. Eli ekaksi otetaan yksi syvä hengitys sisään nenän kautta ja pidätetään hengitystä 4 sekuntia. Ja päästetään suu kautta pihalle. Ja sitten vielä toisen kerran tehdään samalla lailla, eli nenän kautta happea sisälle. Ja pidätetään hengitystä 1, 2, 3, 4. Ja päästetään pihalle suu kautta happea. Ja sitten ota oma luonnollinen tahti hengitykseen. Sitten siirrä oikea käsi rintakehällä ja pidä edelleen silmät kiinni. Ja pikkuhiljaa sinne sydämen alueelle, kun hengität, niin koita miettiä jokin ihminen, tapahtuma tai paikka, mikä herättää paljon myönteisiä, myötätuntoisia ajatuksia. Eli se voi olla ystävä tai rakkaa tai lapsen tai oman kissaa tai koirankaan vietetty hetki, tai se voi olla kesämökki tai mikä tahansa rakas paikka. Ja ota joku muisto näistä hyvistä myönteisistä asioista tuohon rintakehän alueelle. Ja sitten kun se rintakehän alue rupeaa luultavasti vähän lämpeämään tai aukeamaan siitä hyvästä muistosta, niin siirry pikkuhiljaa mielen tasolla kuuntelemaan samaan aikaan, mitä mä sanon, mutta säilyttäen siinä sydämen alueella sen hyvän myönteisen olotilan. Ja se mun lause on, olen kaiken myötätunnon, rakkauden, lämmön arvoinen. Olen kaiken myötätunnon, rakkauden, lämmön arvoinen. Ja sitten kun te tätä hengittelette sisään, tätä ajatusta, ota sun mielestä yksi henkilö, joku sun läheinen, jonka sä tiedät, joka tarvii tällä hetkellä myötätuntoisen ajatuksen. Eli joku, jolla on sun lähipiiristä vaikeeta. Ja mieti se sitä kautta, että sä lähetät sille tämän saman ajatuksen siihen hankalaan elämäntilanteeseen, eli myötätuntoa, rakkautta ja lämpöä. Ja vielä tällä kertaa tässä terapiaklubissa ei tähän tarvitse pystyä, mutta jonain päivänä liittäkää tähän vielä ajatus. Lähettäkää hankalimmalle ihmiselle, jonka te tiedätte tässä maapallolla, myötätuntoa, rakkautta ja lämpöä. Mutta se ei tarvinnut tänään tapahtua, se vaatii usein pikkusen lisää myötätunnon opettelua. Mutta tämä sellaiseksi ajatukseksi, että tähän voi sitten jonain päivänä vielä mennä.
sitten ottakaa samalla lailla kuin aluksi nenän kautta kerran happea kunnolla sisälle. Ja pidättäkää taas se 4 sekuntia hengitystä ja päästäkää suu kautta happea pihalle. Ja sitten ottakaa oma hengityksen palautua siihen, mikä on teidän luonnollinen rytmi tässä kohtaa. Ja sitten voitte availla silmät ja katsokaa vähän ympäri sitä paikkaa, missä olette, niin sellaisia sekunnin pätkiä. Eli niin kuin ottaisitte valokuvia silmillä eri kohdista tätä teidän tilaa, missä ikinä olettekaan, niin näihin tunnelmiin. Kiitos Terhi ihanasta illan lopetuksesta. Ihan mahtavaa, kun sä pääsit mun vieraaksi tänne terapiaklubiin. Kiitos. Ja teille sinne kotisohville kiitos myös, kun tulitte mukaan. Kertokaa, mitä mieltä olitte tästä terapiaklubista, sillä me tehdään tätä yhdessä. Palautekyselyn linkki tulee sinne chattiin ja sä saat sen myös sähköpostiisi. Kirjoita sinne myös, mitä aiheita sä toivoisit tänne terapiaklubiin ja vieraiden nimiäkin saa laittaa. Seuraava terapiaklubi on marraskuussa ja silloin meillä on aiheena, miten selviytyä toksisesta ihmissuhteesta. Ilmoittaudu mukaan heti, linkki tulee sinne chattiin. Kiitos osallistumisesta, kiva kun pääsit mukaan ja nähdään marraskuussa.